Ystävät, katselijat ja kuulijat, ja hyvää keskiyötä. Netissä, oliko se Ilta-Sanomien tai Iltalehden verkkosivulla äsken, uutinen tällaisesta tapauksesta, jota on käsitelty nyt sitten hovioikeudessa Turussa, ja tämä itse tapahtuma on vuodelta 2015. Ja se lyhyesti kuuluu näin, että koulupoika oli 11-vuotias ja hänen kimppuunsa hyökkäsi kolme naista, siis tunkeutuivat luokkahuoneeseen ja alkoivat pahoinpidellä tätä poikaa. Ja sitten joku mies meni sitten, tai en tiedä oliko se mies varmasti, mutta joku koulun henkilökuntaa siihen eteen suojellen poikaa, ja nämä naiset huusivat, että Suomen lait eivät koske heitä, siis näin. Niin, missä tässä oikein nyt sitten mennään? Suomen lait eivät koske heitä. Eli nämä olivat sellaista kulttuurista tuolta jostain kaukaa, jotka tuovat omat lakinsa ja tapansa mukana ja sanovat, että Suomen lait ei koske heitä. Niin, tähän on tultu. Tätä väkeä on tulossa vielä enemmän. He huutaa siellä, että suomalaiset ei koske heitä. Heillä on eri kulttuuri. Näin voidaan vedota ja sitten käydään toisten päälle. Ja tämä poika on saanut pahan traumaperäisen stressireaktion. Hän on sen jälkeen joutunut erityiskouluun ja kärsinyt koulupelosta. Ja ehkä hänen kasvunsakin on vähän pysähtynyt. Ja tämä sitten käsitellään myös naiset. Mä en tiedä näistä tuomioista, joutuivatko ne naiset sitten selvisivätkö sakoilla vai ehdollisella vankeudella tai vankeudella. Mä en muista sitä asiaa, mutta joutuvat kuitenkin sitten korvaamaan vahingonkorvauksena muutamia tuhansia euroja. Mutta ei nyt ilmeisesti kymmensiä tuhansia. Ja saattaa olla, että tämä korvaussumma mun käsityksen mukaan siis tällaista vahingonkorvaussummaa voidaan myöhemmin korottaakin, jos tämä traumaperäinen stressireaktio estää esimerkiksi pojan ammattiin hakeutumisen ja valmistumisen ammattiin, eli siitä tulee pysyvä haitta, niin silloin tämä korvaussumma voi nousta kymmenisiin tuhansiin, ehkä satoihinkin tuhansiin euroihin tällaisessa tapauksessa, eli ammatin menettäminen. Että ei saa ammattia itselleen, niin siinä tapauksessa vahingonkorvaussumma voi tietenkin olla myöhemmin se ottaa uudelleen käsittelyyn tämä vahingonkorvaussumma, vaan sillä se ei sillä tavalla vanhene tämä haitta. Ja vaikka rikos vanhenesikin, niin tämä haitan korvaaminen, niin se ei vanhene sillä tavalla, vaan se voidaan tuolta kaivaa esiin vielä vuosien päästä uudelleen, mikäli haitta jatkuu. Tulee mieleen aikoinaan tämä Huittisten koulukiusaamisjuttu. Siellähän joutui kaupunki maksamaan
melkoiset vahingonkorvaukset tälle koulukiusatulle tytölle, joka siellä joutui vuosien piinan kohteeksi. Ja sitten mä en tiedä, miten hänen sitten myöhemmin hänellä menee ilmeisesti aika hyvinkin, taitaa mennä. Mutta tämä on, koululaitos on täysin voimaton silloin, kun tulee tämmöinen kouluterrorismi. Mä voin itse kertoa, että mä olen koulukiusauksen uhri. Siis muun mopattiin, revittiin, kenkänauhat poikki, pusero laitettiin umpisolmuun, repun remmit katkaistiin ja kaikenlainen kiusanteko teljettiin vessaan ja mun täytyy rikkoa ovi, että pääsi sieltä ulos. Tällainen Suomen koululaitos on tällainen. Kouluterrorismi on siis olemassa. Ja tämä on paha ongelma. Ja koulukiusatut, totta kai ne on mun silmätärääni aina, jotka ovat joutuneet tällaisen moppauksen kokemaan. Mun moppaus oli tämmöinen järjestelmällinen. Siihen oli osallisena yksi, johon sitten ryhtyi aina jompikumpi aloitti ja toinen sitten liittyi siihen ja toiset katsoivat sivusta hiljaa hyväksyen sen tai eivät uskaltaneet, koska pelkäsivät, että joutuvat itse siihen kiusatuksi. Tätä kesti koko lukuvuoden, tätä moppaamista, se ei rauhoittunut ja tämä toinen moppaajista, se on sitten kuollut viime vuoden, vai oliko se edellisvuoden elokuussa kuulemma, sen verran olen kuullut, että hän on kuollut ja istuinut linnassa monta kertaa toisesta, en mä tiedä mitään oikeastaan, mutta kyllä molempien nimet on tiedossa kyllä ja hyvässä muistissa. Mutta menen vielä sen Turun tähän tapaukseen, niin tämä on erittäin törkeätä, että aikuiset ihmiset tunkeutuu kouluun ja alkavat pahoinpidellä siellä oppilasta ja repimään hänen vaatteitaan ja lyömään ja raapimaan häntä. Tämmöinen käytös ei ole mistään kotoisin. Silloin pitäisi hakeutua sellaiseen kulttuuriin takaisin. Eli käännös 180 astetta ympäri ja takaisin lähtömaahan välittömästi, elleivät nämä Suomen lait kelpaa, eipä muuta.